Siinä on mun vanhan Zonerin, eli Jeren nykyisen Zonerin 90, missä on se narakumi. Näkisikö se? Nyt siinä on isot röörit. Niin tota noin, pojat rypii vähän hiekassa. Pysyisiköhän kamera paikka? Vittu. Hiekka meni tänne magneettoon, sitten se aiotti käämitykset ja sitten se meni tonne laakerille, mutta virivarasta on tulossa läjäpäin kampiakselle, että tässä on pari muukin pitää vaihtaa. Puretaan sen sädepäivän kunniaksi. Tai niin, otetaan pari kaljaa. Hehehehe. Morjens. Perkele, pojat, kaiken rikkoo.